varmaan 2,5 niinku mun mittaa. Mä painan tänne illalla. No niin, video päällä. No hyppää vaan eikä. Niin, kuvaa vedestä kun hypätään. No sinne eka. Joo, ihan sama. Tästä vaan eteenpäin, niin paljon kun lähtee. Älä näytä Jonelle. Niin paljon kun lähtee eteenpäin. Hop! Oikeesti hyvä. Just hyvä toi korkeus. Niin no. Ole. Joo, hyvä. Hyvä korkeus. Siitä vaan. On ihan vitu hyvä. On. Ai vittu, toi sattuu muuten. Sattuko? Ei. Ei. Kun on mediaa. Nää tikkaatkin on oikeesti hyvä. Hop! Valrus! Tänään! Ei kumpikaan kello ihan toi. Kalapunja! Onko? Mä tein tubevideoita. Pidä. Kirvelä. Ja hapokas. No pitää katsoa. Vittu pillu! Siinä oli päkkärit. Ei muuta kuin vittu sentit. Tässä oli tää louhosvlogi. Sori, Räikälä oli tässä näin. Vaikka toi yksin ei uskalta hyppää, niin... Tää vittua! Älä! Mua puhelin tasku! Helvetin jätkä! Helvetin homo! Vittu näyttää varmaan hyvästä videosta. Oliko puhelin tasku? Joo! Ota nyt se puhelin vittuun.